No niin. Teräase oli lähempänä kuin luultiinkaan. Eli limesaippua on nyt stämpätty ja nyt siivotaan reunat. Jotenkin ehkä näin. Ettei tule teräviä kulmia kenenkään nahkaan. Se on aika pehmeä, että periaatteessa voisi kyllä odottaa vielä hetkisen ennen kuin tekisi tämän niin kuin loppuun. Mutta irti nyt. Tämä saippua oli muutenkin tämmöinen totaalinen testi. Totaalinen testi, kun ei ole aikaisemmin tehnyt niin ruoka-eineksistä. Miten? Mutta yritys ja erehdys tässäkin. Ai et, sehän näyttää niinku saippualta. Kyllä näitä voi kuulkaas ihmiset tehdä. Ihan kuka vain. Jos on vaan vähän kärsivällisyyttä ja tykkää lukea ohjeita, tehdä ohjeen mukaan, niin tämä olisi varmaan paljon helpompaa vielä. Mutta jos aina vähän säätää, tekee sinne päin, niin voi käydä hassusti. Ja tässä näkee senkin ero, että kun tämä nyt on tosiaan käynyt vähän hottentottina tuolla uunissa, siellä olisi voinut makkaran paistaa kaverina. Se on vähän niin kuin siinä olisi vuori tuossa taustalla. Aivan hyvä. Niin minä veikkaan, että tähän ei tule sitä tuhkaa, mikä tuli siihen kesämiessaippuaan, kun se oli yksittäisessä muoteessa, niin se ei päässyt keilautumaan. Ei ole varmaa tietoa, veikkaan. Minähän olen tämmöinen harrastelija, oman elämän breaking bad. Tästä vielä. On se pehmoista. Oi, tämä on söpöläisiä. Mä ajattelin kokeilla tuolla isolla leikkurilla, että miltä se nämä pohjattus sillä leikkaa. Sitten nämä saippua ripurapuset odottaa, että ne ässittyy, niin voi sitten laittaa pesupussia ja pestä niille. Oi. Nyt tässä olisi sitten tulossa aurinkosuojavoiteen teko. Ei ole mikään, miksi sitä sanotaan, sunscreen ja sunblock on nämä englanninkieliset sukulaiset niille. Mutta kun se öljyissä on luonnostaan sitä aurinkosuojaa, niin sitten kun siihen lisää vähän sinkkioksidia, niin se antaa vähän, se palauttaa ne auringonsäteet takaisin maailmalle. Niin sitten sitä voi käyttää niin kuin aurinkosuojana. Monet harrastaa sitä, jotka tekee Au Naturel Cosmetics. Jos leikitään, että siinä on tulppaani kasvaa vaaranlaajassa. Otanko, enko ota? No se lähti. Tarvinnutko tekee? Mun saattaa kyllä olla vähän teräviä, mutta en kokeile tähän, minä kokeilen omaa palaa. Jos vaikka sattuu, että näitä
antaa lahjaksi tai joku ostaa. On muuten sitten saippua niin loppuelämäksi, jos mä jää itselle kouran silmään. Mutta joo. 1, 2 kannattaa naks, tuosta naks. Noin. Vähän enemmän tuo vielä. Noin. Hermo lepää. Ja tökkäsin kynnellä. Pehmeä saippua. Tämä on varmaan se minun kappale. Noin. Noin. Ja sittenkin löysä pois. Yksi pois. Noin. Noin. Ja pääsen tuosta. Ja sitten se leikkaa 100 kiloa. Noin. Neljässä on monta palaa. Mutta tämmöisiä sutinoita tänään. Moi moi! YouTubesta löytyy sitten alkuleikkuvideo. Bye bye!